Tervestä! Nyt olisi semmonen homma aikoinaan joskus. Tähän se olisi voinut olla. Kouluaikoina yläasteella, ennen ammattikoulua, taikka ammattikoulun aikana ostin tää kippusytkä ja täällä lukee ihan kippa. Mutta aikaa saattojen mukaan ei enää syty, vaikka kuinka paljon on ainetta lisätty ja varina saanut peukalonkin auki. Kokeillaan vielä yhtä kikkaa. Voi nyt jukolauta. Tämä ei tule täältä läpi. Mulla on työkalut jemmassa. Mutta ei hätää. Haetaan koko pakki. Tämä kivi kiinnike on aidossa isompi kuin ei aidoissa. Tuoksu on mahtava. Sitten on muistettava, että kivikin voi tippua, niin pitää sitä ylös alasin. Sekin on aika loppu. Onpas tämä paksu. Huh, siis saatana. Niin, toi lanka tulee paremmin tuolta. Pujottuu, kun ottaa täältä pumpulit pois, tai mitä nää nyt onkaan. Täällä on lanka, joka on harvinaisen veemäinen pujottaa. Otetaan siitä sitten vähän pihalle. Pykälän verran taas. Katkaistaan ylimääräisiä taas pois. Voi nyt tässäkin koittaa. Ei voikaan. Nyt meinais käydä vanhanaikaisesti. Kivi meinaa tuli just sormeen. Sormeen kun sormeeseen. Otetaan sitä vielä vähän. Noin. Laitetaan pumpurit takaisin. Katsotaan, onko nää reilusti täällä. Väliin on ainetta. Ensin huikka. Ah, toimii. Mustaa! Noin. Tässä kiven asennuksessa niin on semmosia juttuja. Että kun se menee aina eri asentoon, niin se on vähän jäykkä. Niin testataan, että se on painunut. Oh.
se ei saata lähteä pyöriin ollenkaan. Jousi on jäykkä. Pidetään kiinni ja pyöritetään pari kolme kierrosta. Ei kiinni asti. Pyörii. Se taisi mennä oikein päin siihen, mikä raapasee kiveä. Vielä kerran huikkaa. Tää tänään on niin väsinyt, mä oon puolesta viikkoa siivonnut. Ei mikään mene sitten niin kuin oikein päin ensimmäisellä kerralla. Kaikki pitää tehdä kahteen kertaan. Se tässä niin kauhean. Jos on arka paikka, niin älkää menkö äidinpöydälle tätä tekee. Voi ruveta vähän haisee ja tulee tätä litkua pöydällä ja pöytä menee pilalle. Pöytä kuluu. Saattaa sitten palaakin pöytä. Pöytä palaa. Tulen kanssa ei ole leikkimistä. Eihän. Ai vittu. Joku mun varpaani. Pöytä palaa! Hei, täällä palaa! Täällä on tulipalo. Paras keino on tukahduttaa se. Oletteko käynyt palon kursseilla? Minä olen. Hoi. Haistu. Ylimääräiset systeemit pois. No niin. Sitten vielä koitetaan, että kivi on kunnossa. Että se kraapii. Noin. Jos ei tää nyt toimi, niin sitä ei toimi kyllä mikään. Näin, me saatiin tsippa toimii. Katsotaan, se sitten vähän haihtuu ja kuivuu, toimiiko. En tiedä. Kyllä se sitä pitäisi sitten mennä. Mitäs me huomenna tehdään? Ei mitään. Ei kuule taas sitten muuta.